kuvaili sitä, että kuinka autistiset ihmiset havainnoivat ympäristöään. Eli kun me ollaan vähän tämmöisiä putkinäköisiä, että kun me keskitytään johonkin asiaan, niin me osataan sulkea pois ärsykkeitä. Kun mä keskityn nyt tähän puhumiseen, niin mä en seuraa, mitä mun takanani on. Mä en seuraa tuota ääntä, mä unohdan sen suurimmaksi osaksi aikaa. Mua ei häiritse se, jos täällä joku liikkuu. Mä keskityn siihen, mitä mä nyt teen. Mutta autistinen ihminen havainnoi kaiken täältä ympäriltä. Tämän surina on hänelle yhtä iso havainto kuin se, mihin hän keskittyy. Ja se, että sä liikutit juuri kättäsi, havainnoidaan ja myös sinun käden liike nähdään. Ja se, että sä laskit kätesi juuri alas, nähdään. Ja tuolla nyökähti joku. Ja siis tämä koko ajan tämä havaintotulva, joka tulee. Ja valtava määrä yksityiskohtia. Ja niiden muutokset. Et se on samanlainen kuin eläimillä. Hän itse ottaa tämän asian. Jos joku toinen ihminen olisi sen sanonut, se olisi teilattu todennäköisesti alentavana. Mutta kun autistinen ihminen itse kertoo sen ja kuvailee, että hän ymmärtää hirvittävän paljon helpommin niitä eläimiä, meillä on samanlainen. Hän on huomannut sen yhtäläisyyden. Ja se täytyy huomioida, että se yksityiskohtien määrä on niin runsas. Ja sitten kaikki tämmöiset muutokset, niin ne voi olla ennakoimattomia, ne voi olla pelottavia, ne voi olla yllättäviä. Ja jos niitä ei ymmärrä, niin ne on kauheita. Tähän yksityiskohtiin mulla on erittäin hyvä esimerkki omasta terapiatyöstäni. Mulla on pitkään ollut tämmöinen autistinen. Ja kun me ollaan aloitettu sillä, että joka kerta meillä on kaava ollut aina sama. Joo, se on erittäin hyvä alku, kyllä. Ja sitten me ollaan siedätetty, että vähän yksi kohta on vaihtanut vaan paikkaa. Mutta yhdellä kertaa meillä oli siis kaava sama, oltiin tehty jo pitkään. Meillä oli junarata leikki, koska tavoitteena oli harjoitella vastavuorosta leikkiä. Ja mä sanoin yhdessä kertaa sit sanomaan, kun silta kaatui, no kävipäs köpelösti. Niin. Ja seuraavalla kerralla, kun meillä oli se junarata leikki, niin hän tökkää minua. Sanoppa nyt se. Sitten mä en itse heti päässyt, että mitä mun pitää sanoa, kunnes sitten kävi ilmi, että mä joka kerta sitten sanon siinä samassa kohtaa, että kävipäs köpelösti. Kyllä. Että hän oli siihen tarttunut. Kyllä. Se oli hänelle niin merkityksellistä, että se piti joka kerta sanoa sitten se kävipäs köpelösti. Jos mä sanoin sen liian aikaisin, niin se ei käynyt, vaan se tuli just hänen oikeassa kohdassa. Joo. Mutta tämmöinen maailman aistiminen ja sitten siitä yksityiskohtien runsaudesta sen olennaisen poimiminen, että mikä on olennaista tässä tilanteessa, niin se on aika työlästä. Et ei tahdon nähdä niin kuin metsää puilta. Et se on sekä Aspergerissä että autismissa semmoinen piirre. Että jos sillä niin joissakin asioissa, että niin kuin näkee ton asian, mutta ei sitä kokonaisuutta. Joo, kyllä, ei osaa muodostaa kokonaisuutta siitä. Sitten, että se on joskus... Ja lukemisessa vaikea niin kuin löytää sitä punaista lankaa sieltä, että mitkä on tärkeitä asioita. Ja sitten sillä lailla voi tehdä niitä omia päätelmiä sitten niin kuin edes nuori mies, niin se tiesi, että kunhan se valkoista suklaata, että se on hyväksynyt rasvaa. Mä en heti ymmärtänyt, mistä tässä oli kysymys, ja kun ei osaa kertoa mihinkä tämän teorian perustaa, niin kun mä oivalsin, hän oli aina juonut rasvatonta maitoa, joka on valkoista, ja syönyt ruskeaa suklaata, joka on pahasta. Joo. Niin rasva on ruskeata. Kyllä, se oli logiikka. Kunnes sinä annoit sitten sen logiikan, että mikä on sitten oikein. Niin, ja sillä tietysti, että ei hän voinut ymmärtää sitä, että joku se asia ei ole niin, ja tavallaan, että hirveä sotahan sitten niin tavallaan tai tunnekuohu niin syntyi sitten kun hän oli saanut prosessoitua sitä asiaa, niin sitten olikin kaikki ihan ok. Joo. Tai sitten niin joskus meille tuli naapuri Asperger lasten ystävä sitten, ja meillä oli ylioppilasjuhlat vanhimman lapsen. Hän oli käynyt meillä lastensynttäreillä tosi monasti ja hän tiesi, että hän tulee sinne ja siellä on täytekakkua. Mutta nyt kun oli ylioppilasjuhlat, täytekakku oli vääränlainen. Siitähän tuli hirveä tunnekohu kanssa ja perheen piti lähteä sitten ulos vähän, ettei paikat särkynyt. Joo.
Tai sitten niin kun kummipoikani oli aina ajatellut sitten, kun ne niin ihanasti muodostaa niitä omia ajatuksia ja totuuksia sitten. Joskus se voi olla Asterixin sarjakuva, mistä se maailmantietämys tulee sitten. Niin mä olin menossa pojan kanssa niin 6. luokan kevätjuhlaan. Äitinsä meni sitten joku isomman oppilaan juhlaan ja mä ajan semmoisella isolla tila-autolla, kun meillä on iso perhe. Ja mä en ollut ikinä käynyt sillä koululla, mähän soitin taksin sitten. Mä ajattelin, että parempi mennä, kaikkea matkailu oli pitkä, niin taksilla niin ainakin päästään perille sitten tämmöisen laiskasti liikkuvan ja omia housunlahkeitaan koneentavan nuoren miehen kanssa. Sitten se varmistelee multa, että onko se iso taksi? Ja sitten mä ajattelin, en minä tiedä mikä, onko se iso taksi? Ja sitten mä sanoin, että sieltä voi tulla iso taksi, voi olla pieni taksi. Ja mä ajattelin jotenkin, että se on kouluun mennyt taksilla, että varmaan on tottunut kulkea isolla taksilla. Sitten mä ajattelin, että ei sillä ole mitään, että se voi olla pieni taksikin, että se on ihan hyvä. Sitten se kysyy multa, että mahdutko sinä siihen? Hän oli niin vissiin katsonut, että kun meikäinen on vähän pyörämpi muodoltaan, niin mä tarviin ison auton sen takia. Siinä oli se oli ihan hyvä logiikka, mutta se ei ollut vain yleinen logiikka. Ei niin, mutta sillä niin että tavallaan sit, niin se heidän Aspergerin niin maailman ymmärtäminen vaatii tavallaan niin sen, että täytyy tietää sitä heidän arkielämää, että pystyy ymmärtämään, mistä ne niin päätelmät tulee ja miten se käyttäytyminen niin vaikuttaa sitten. Ja sitten toi sama poika joskus, että niin jos ajatellaan vaikka, että ei ole kauhean tarve sosiaalisiin suhteisiin ja muuten, niin yksi kerta sitten hän lähti serkkujen luo ja tiesi, että serkut pitää piirtää kauheasti, niin mitä tää tekee? Ottaa 3 A4 paperia ja istuu autossa 3 tuntia ne kädessä ja toinen sitten serkuille. 3 tykkää piirtää. Joo. Hän halusi olla ystävällinen ja hyvä ja huomioida toiset. Mutta se oli hiukan vaan erilainen tapa. Se oli hänenlaisensa tapa. Mutta se mikä niissä, niin kannattaa olla hyvin avoin sille, että ei pidä mitään itsestään selvänä. Et vaikka luulisit tietävänsä, niin kysy vielä ainakin yhden kerran ylimääräistä. Mulla oli yksi asiakas pientä kanssa, niin se oli silloin tehnyt hänen kanssa töitä kovan aikaa sitten ja muutti sitten pois kotoa itsenäiseen asumiseen. Ja käytännössä pesulla käyminen oli todella haasteellista aikuisella miehellä, että hän oli huomattavan älykäs sitten ja niin kuin, tukka oli tosi pitkä ja kihara ja sillä pelottavankin näköinen sitten. Ja sitten kun hän uusi vaatteita, niin hän meni sitten ja osti tiedäkin ihana lierihalti ja mustan pitkän nakkatakin ja heräsi pelotusta sitten siellä. Ja sitten siinä jotenkin niin kuin, tehtiin paljon työtä siihen, että mä perustelin niin kuin jokaista tämmöistä arkiasiaa, että miksi kannattaisi tehdä ja hän pääsi niin kuin eteenpäin sitten. Ja sitten se innostui yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta. Ja halusi sitten lähteä jotakin teemaa jakamaan sitten. Ja järjesteltiin sitten, että hän sai mennä niin kuin kirjastoon kertoa siitä. Ja se oli niin jännää, että vaikka hän ei suin surminkaan vaihtanut vaatteita ja se haisi kämppää aivan hirveelle, kaikkea tällaista, mutta silloin kun mä sanoin, että sun kannattaa nyt miettiä, että sä meet sinne ja haluat niin saada ihmiset kuuntelemaan tätä sun omaa sanomaa, että sun pitäisi kyllä olla puhdas. Niin jääkkä anna suuhun saman tien. Vaihtanko sukatkin? Hyvä. No se oli perusteltu ja hän ymmärsi miksi. Kyllä, niin siinä ei ollut mitään ongelmaa sitten sen jälkeen. Mitäs tästä nyt poimisi? Tuossa oli toi autistinen ei jaa iloa. Asperger saattaa olla, että ei ole mitään mieltä kertoa. Koska se ymmärrys toisen mielestä on heikko. Koska jos minä tiedän asian, tiedät sinäkin asian. Jos minä olen nähnyt tuon oven, niin totta kai sinäkin tiedät, minkälainen tuo ovi on tyyliin. Ja miksi sitä nyt kertomaan, kun sinä tiedät? Ja jos minua ei kiinnosta, mitä sinä teet, niin miksi sinua kiinnostaisi, mitä minä teen?
mitäs tässä oli nyt? Katsotaan, ollaanko tää kaikki puhuttu. Ollaan puhuttu. Tää on kaikki jo puhuttua. Katsotaan, tää on just miten runko toimii mun luennoissa, niin mä katson, että onko mä unohtanut jotakin. Tuolla oli nuo vireystilat, syömisongelmat, uniongelmat, joo se on, saattaa hyvinkin olla tämmöisiä hyvin pitkään yöllä valvovia. Aggressio on se, joka on sellainen aika hankala piirre sekä autismissa että Aspergerissa ja korostuneesti murrosiässä. Ja se on niissä tilanteissa, kun ei ole keinoja. On hyvin vaikea ilmaista asioita, jos ei ole keinoa ilmaista eikä tiedä niin kuin, tämä asia meni pieleen, mutta tuo ei ymmärrä ja miten minä sen kerron. Se on tämmöinen avuttomuuden ja sitten tulee tämä kiukku ja frustraatio ja nostaa sen kiukun. Ja kun impulssikontrolli on heikko, niin se tulee ulos sitten. Saattaa tulla raivona tai lyömisenä tai vahingoittamisena. Raivarit. Sitten taas nämä Asperger-nuoret on sellaisia, se on aika tavallinen ilmiö, jonka näkee, että mennään kohtuullisen hyvin tonne murrosiän jonnekin 4-15. Kohtuullisesti, että saadaan näin luovien mennyksi. Mutta sitten kun tulee tämä itsenäistymisvaihe, että pitäisi lähteä irrottautumaan, niin siinähän on se prosessi, että vanhemmat ovat joutuneet paljonkin tekemään toisen puolesta. Ja vanhempien suhtautuminen tähän nuoreen saattaa olla sellainen, että nuori tarvitsee paljon apua ja tukea ja ovat aika kiinni siinä tilanteessa. Ja nuorella alkaa tämä itsenäistyminen pokata päälle, mutta ei ole taitoja eikä kykyä niin kuin lähteä siitä sillä tavoin kuin muut nuoret lähtee ovia paiskumalla ja vähän käymällä jossakin ulkona ja seurustelemalla ja vähitellen irrottautumalla. Vaan tässä se saattaa lähteä purkautumaan raivona, aggressiivisuutena. Ja aika paljon näkee tuolla lastensuojelun puolella tätä, että on hyvin aggressiivisia nuoria, jotka ovat käyneet vanhempien. Ja siinä tilanteessa sitten niin joudutaan tekemään tämmöisiä ratkaisuja, että otetaan joksikin aikaa huostaan. Että saadaan siinä on se ideana siinä, ei ääneen lausuttuna, mutta mä oon huomannut, että se idea siinä huostaanotossa on, mikä toimii siinä, on, että saadaan vähän etäisyyttä ja saadaan vähän tilaa sille itsenäistymiselle. Ja sitten kun on se vaihe menty niin kuin yli, niin sitten pystyy palaamaan taas kotiin vähän niin kuin kasvaneempana. Et se tukee sitä irrottautumista, se lyhytaikainen kotoa poissaolo. Ja toisilla se menee sitten niin, että se kotona siedetään se, että se ei mene niin äärimmäisiin muotoihin. Mutta se itsenäistymisvaihe saattaa olla hyvin hankala. Sitten sillä törmäys siihen, että joillekin voi olla esimerkiksi, että siihen arkeenhan kuuluu sellaisia asioita, jotka on epämiellyttäviä, joita oikeastaan kun joku muu voi tehdä, niin minkä takia minun pitäisi tehdä. Niin joo. Ei todellakaan tule. Ja sitten esimerkiksi niin kuin yksi voi olla se, että hyvinkin isoilla niin voi äiti pyyhkiä pyllyä vielä. Se on niin iljettävää, niin ainakaan minä en tee sellaista. Kyllä. Ja siihen monesti ei liity mitään häpeitä. Sitten on nämä tikliikkeet, joita on. Se mikä on hyvin tavallista on tämä psykologisen profiilin hyvin epätasainen luonne. Et siellä saattaa olla hyvin lahjakkaita alueita ja sitten lähes kehitysvammaisen tasolla olevia alueita. Tai sitten ne on pienempiä, mutta se on tämän näköistä. Että se hämää koulussa, että kun tämä kuitenkin ymmärtää nämä asiat, niin miksi se ei ymmärrä tuota. Sitten nämä kapea-alaiset erityistaidot. Puhutaan äärimmäisyyksissään näistä savant-kyvyistä. Sademies on yksi näistä. Eli näitä, jotka pystyvät
kertomaan, mikä viikonpäivä oli 100 vuotta sitten, heinäkuun 5. ja niin poispäin. Tästä kevyesti. Tai sitten näitä superlahjakkaita piirtäjiä tai jotain tämmöisiä. Ne on niitä semmoisia aivan erikoiskykyjä, mutta sitten on niitä, että on semmoisia kapea-alaisia lahjakkuuksia. Että joku Asperger on aivan loistava piirtäjä, kopioi melkein kuvan kuin kuvan. Mutta sitten niissä kuvissa on monesti se, että jos hän hakisi kuvataiteilijaksi, niin hän on loistava kopioija, mutta sitten se oman kuvan tuottaminen, niin se luovuus siitä saattaa puuttua tai jotain tällaista, että se on loistava jäljentäjä. Mutta se hämää se epätasainen profiili ja saatetaan pitää hyvinkin älykkäänä. Ja sitten on sellaisia, mullakin on terapiassa lapsi, tai nuori, joka tuntuu näin hyvin fiksulle. Mutta sitten se arkinen sujuvuus, arjen taidot, eihän hän selviä. Mä juuri kuulin, että Turun yliopistossa oli semmoinen professori, filosofian professori, mä en häntä ikinä ole tavannut, joka oli sen tyyppinen, että hän meni luennolle, mutta hänellä täytyy olla ihminen saattamassa, koska hän eksyi matkalla. Hän ei koskaan oppinut Turun yliopistoa, eikä koskaan itse löytänyt luentosalia, ne vietiin luentosaliin. Ja sitten juuri ennen sitä luentoa hänelle sanottiin, tänään on aiheena tämä. Hän käveli siitä ovelta siihen luentopöydän ääreen ja piti niin loistavan luennon, että ihmiset tuli yliopiston ulkopuolelta ruokatunnilla häntä kuuntelemaan. Hänellä ei ollut työhuoneessaan kirjoja. Hän lainasi kirjan, luki sen ja hän ei enää tarvinnut sitä sen jälkeen. Hän muisti sen. Ja hän teki luennot niin, että kun hän todella kuuli sen teeman, hän käveli ja piti luennon aiheesta. Mutta kotona hän ei selvinnyt ilman avustajaa. Hänellä oli avustaja koko ajan. Hän eksyi, jos hän lähti jonnekin liikkeelle. Hän ei osannut valita vaatteita. Hän ei osannut pukeutua säänmukaisesti. Siis tämmöinen erikoisuus. Mutta hän oli äärimmäisen lahjakas yhdellä osa-alueella. Mulla oli kans yksi tommonen nuori mies, niin oli laskenut niin aika tyypillistä, voi olla, että tulee sitten masennusta sitten jossain vaiheessa. Elämäiloa ei juuri ollut ja se oli tehnyt tarkat laskelmat, että hänen isänsä asui 5. kerroksessa, että jos sieltä parvekkeelta hyppää, niin mikä on onnistumisen todennäköisyys ja mitä muuta siinä voi sattua. Ja sitten myös, että aseet ja muut tämmöiset, mutta että ostaminen tuntui tosi vaikealta, että miten se sitten on. Ja hän yritti sitten itsemurhaa. Mutta toisaalta, että käytännön taidot oli aika tämmöiset heikot. Hän meni mahalleen tyynyn päälle. Se ei ollut onnistunut. Silloin mä kyllä sanoin, että ei se tule kyllä sillä aikaan se onnistuu. Siinä hän ei osannut taas laskea sitä todennäköisyyttä, että ihminen kääntyy. Mutta sitten kyllä ihana persoona kyllä sitten elää kyllä vieläkin. Onko näiden ihmisten kohtalona aina olla yksin, että pystyykö se esimerkiksi parisuhteeseen? Kyllä voi pystyä, mutta se on aika vaativa parisuhde. Tämän äskeisen hänen on parisuhteessa isä ja äiti. Isällä ei ole diagnoosia, mutta perhe on eronnut. Isä on tehnyt aina etätyötä, äiti on hoitanut aina kaikki sen kodin sieltä muuten. Isällä on vaan sellainen erityispiirre, että hän ei käytä vaatteita. Se on hyvä, että hän tekee kotona. Joo, erittäin hyvä. Hän ei pystyisi muualla tekemään. Mutta kyllä se on erittäin vaativa sille puolisolle, joka ei ole Asperger. Mutta jos rakastaa sitä ja hyväksyy ne erityispiirteet, niin se voi olla erittäin hyvä liitto. Mutta silloin täytyy hyväksyä ne toisen erityispiirteet ja rajoitteet, mitä siinä on. Kyllähän niitä liittoja näkee. Tähän puolisolla semmoista hoivaviettiä. Jonkun verran täytyy olla ja aika hyvä organisoija ja pitkä piirtymä ja niin poispäin. Katsotaan nyt, te saatte nämä tuolta.
No tuossa oli tästä Aspergerista. Mä oon näistä puhunut niin kuin sekaisin, mutta Aspergerissä se on tämmöinen 1/1000, eli niitä ei ole yhtä paljon kuin ADHD:tä, huomattavasti vähemmän, promilleluokkaa. Poikia taas enemmän. Ja perinnöllisyys ja psykiatriset ongelmat hyvin yleisiä nuoruus- ja aikuisiässä. Masennus, ahdistus ja lyhyet psykoottiset jaksot. Jotenkin sillä niin musta tyypillistä myös, että kun on tottunut niin kun käymään sen koulussa, ettei ole tarvinnut ponnistella koskaan, koska tietää oppii saman tien. Joskus voi tulla niitä tilanteita lukiossa esimerkiksi, että sä et automaattisesti omaksus kaikkea. Ja jos niin kun sä oot aina saanut 10, niin 9 on täydellinen epäonnistuminen. Sehän on täys katastrofi. Miten tuollainen paniikkihäiriö tai sellaiset pakko-oireet, että onko ne niin kuin Asperger nuorilla? Saattaa aivan hyvin olla. Aivan hyvin. Julkisten tilanteiden pelkoa. Juu, kyllä. Ihan tavalliset psykiatriset häiriöt voi tulla siihen. Et Asperger on, niin kuin, se on se pohja. Hän on tämmöinen persoonallisuus, jolla on tämmöinen käyttöjärjestelmä ja hän on tämmöinen ihminen. Ja hän selviää tämän erityisominaisuuden erityispiirtein kanssa, mutta ei tämän. Ja jos niitä on riittävästi, niin sitten sillä on hankalampaa se elämä. Ja sitten hän saattaa masentua, itsetunto voi tulla ahdistusta, voi tulla pakko-oireita, voi tulla tikkejä, voi tulla skitsofreniaa, voi tulla sitä sun tätä. Ei ne ole toisiaan poissulkevia asioita. Katsotaan, meillä se kahvi tuolla olisi. Mä menisin sen jälkeen siihen tyttöjen Aspergeriin. Mä hyppään nämä tästä. Nämä täältä näin. Me ollaan nämä kaikki puhuttu. Mennään. Joo. Se oli sitä geneettisestä yhteydestä siinä ADHD:ssa siihen anoreksiaan. Joo. Onko tässä Aspergerissa? On, se on kanssa. Joo. Et se on sitä samaa geneettistä pohjaa. Mutta mikä se merkitys on? Miksi se toisilla näkyy tällä tavalla, toisilla näin? Mikä sen ilmiasuin tekee? Mut nyt ollaan niin pitkällä, että ollaan löydetty tätä yhteispohjaa. Kyllä se vielä selviää. Mutta pidetään nyt pikkuinen kaffepaussi.